klassikolla kyllä näkee ajella. Mutta se on vähän se. Kesti suunniteltua pitempää paalausurakkaa, kun piti se sen nuukkimen kanssa melkein tunti tapella, niin se meni nyt 11:30 asti ja ei vihtinyt enää lähteä pellotakaan pois, vaikka kasteen rupesi laskemaan, että saakeli parin karhon takia tulla. Seuraavana päivänä on kuitenkin aika pitkä matka raktorilla ja meidän kotua tuonne nuille pelloille, missä olin. Justi verkko ja muovi riitti. Verkossa jo tuli näkyy toisekin varoitusmerkit, että se olisiko enää 5 paalia ollut vielä verkkoa jäljellä tai alle. Ja muovirullakin näyttää aika kapoisilta. Aika et siinä mätsä. Ajelen työvalo päällä julkisilla teillä erittäin laittomasti. Mutta minäkin pidän vaarallisesti elämisestä, vai miten se suomennetaan. Minäkin pidän elää vaarallisesti. Minäkin tykkään elää vaarallisesti. Ai, josta kotiin pääsee nostaa jalkoja vähän ylöspäin. Mä otin jotakin raikasta ja ravitsevaa juomingia ja mitä saunassa kävis. Kovaan työpäivän päätteeksi. Tän 3 aikaa iltapäivällä mä tulin tuonne Paalaahan ja kävin siinä välissä vähän syömässä ja näin, mutta tohtisin väittää, että nyt ainakin 6 tuntia, 6-7 tuntia tuli nyt osa paalautua, että ihan semmoinen normipäivä. Normipäivä yhtäjaksosta paalaamista, tai no se yksi ruokataulko, mutta ihan se on jokaisessa normityöpäivässä. Näkyy muuten kamerassakin komiasti tuo usva. Pitäisi olla vielä vähän ytyisemmät valot, ja mä veikkaan, että tuo kauha ja tynnyri tuossa nokalla imee suuremman osan valotehosta, mitä tuossa maskilla olevat valot antaa. Mutta joo, mä oon se ihan kohta puolin kotona, niin palaillaan asiaan sitten taas jossain aivan erilaisissa merkeissä.